Very good evening, dearest friends, brothers and sisters. Oikein ihanaa iltaa kaikille rakkaat sisarit ja veljet. And very warmly welcome into our short meditation. This is the Sacred Pentagram Full Moon Approach Meditation. Ja tervetuloa tähän lyhykäiseen pyhän pentagrammin täydenkuun lähestymisen mietiskelyyn. Why we try to keep very tight is because Michael is going to now start in 1 hour the pre-full moon webinar. Ja se, miksi meidän täytyy pitää tiukasti aikataulusta kiinni, on se, että Michael vetää nyt tunnin päästä täyttökuuta valmistavan webinaarin. This whole week is really powerful energetically. Ja tämä viikko on sitten energisesti todella vahvaa. First of all, let us all recognize that we have these 2 full moons in Aries. Ensinnäkin huomioikaamme se, että meillä on 2 täyttä kuuta Oinaassa. It is absolutely amazing possibility for us. When you think that this full moon approach means that we are in our consciousness rehearsing that we are aware of already the coming full moon, we are in some sense aware of that full moon what was past, so that in our consciousness we form we may even call that the continuation of the consciousness. That we all the time work towards the goal. In one sense it is like the being a Sagittarian, that you just see all the time that new goal. Se, millä lailla meidän tulee opetella työskentelemään, on ikään kuin pitää yllä jatkuvaa tietoisuutta niin, että työskentelemme täydellisistä kuista seuraavaan täyteen kuuhun. Eli pidämme tietoisuudessa yllä ikään kuin tämmöistä katkeamatonta nauhaa. And this that we have 2 full moons in the sign of beginnings. Ja se, että meillä on 2 täyttä kuuta aloituksen merkissä, energioissa. And when we look that this year is again the year of the new group of observers. In the end of the year there's going to be the festival of new group of observers. So we have to, like in our consciousness, keep that we are now preparing something very new. Se, että tämän vuoden lopulla on sitten uuden maailman palvelijoiden ryhmän viikko, juhlaviikko, niin koko vuosi on omistettu uudelle maailman palvelijoiden ryhmälle ja meidän tulee siinä mielessä valmistella koko tätä vuotta. And of course these 2 full moons are not only for this year. We certainly use that for this year, the coming new sacred year, spiritual year, but also we all the time keep in our minds on the year 2025. Tietysti nämä 2 täyttä kuuta merkitsevät tälle tulevalle henkiselle vuodelle, uudelle syklille paljon, mutta myöskin me ylläpidämme mielessämme tätä koko jaksoa vuoteen 2025. And also if you have any new project, something or you are planning to do something, and especially spiritually, use this month. Keep these things for yourself. Contemplate, let them work in your mind, and be very sensitive of these insights and influences what might descend upon you. Ja siksi tähdentäisinkin sitä, että tämä tuleva kuukausi on, jos olette aloittamassa jotakin uutta projektia tai jotain uutta muutosta on elämässänne, niin että käytätte tämän kuukauden, tämän uuden mietiskelyn, pidätte omana tietonanne asian, pohdiskelette sitä ja vielä, että pyrkii olemaan erittäin herkkä kaikille laskeutuville impulseille.
So we are now in the last degrees of Pisces, very last moments of Pisces. Ja nyt meillä on tuo hetki, jossa olemme viimeisiä asteita kaloissa. It's so interesting. Tomorrow we have the Aries equinox, the spring equinox, and in that sense it is the vernal point. Aries is always the vernal point, and that's why it is the spring equinox. And then within 4 hours, within less than 4 hours, there's going to be the full moon in Aries, the first full moon in Aries, and then the second full moon is going to be in April and hits now the Good Friday, when the Christianity celebrates the Easter. Also that is very, very important us to think at least the symbolism of it. Ja nyt sitten huomenna, kun on kevätpäivän tasaus, niin vajaan 4 tunnin päästä siitä on jo täysikuu Oinaassa. Ja sitten seuraava täysikuu on, sattuu pitkälle perjantaille, joka sekin, koska vietämme sitten kristikunnassa vasta silloin pääsiäistä, sekin symbolisesti on mitä merkittävin. Hopefully this has been giving us a lot of some kind of inner strength and purpose to use these energies and really work more than ever before, trying to be aligned with your soul and get these impulses into the brain consciousness ja ylläpitäen tuota yhteyttä sieluumme niin, että saisimme nuo ymmärryksen laskeutumaan aivotietoisuuteemme. We now start with this, that we just go within. Before we do any alignments, we just go within. Ennen kuin menemme mihinkään virittäytymisiin, me vain käännymme sisäänpäin. And we recognize that in passage into Aries, we reflect the whole past year. Ja huomioimme sen, että kun olemme siirtymässä Oinaaseen, niin katsomme koko edellistä kulunutta vuotta. Do you remember your decision, what you were sending forth in spring equinox? Muistatko tuon hetken, kun lähetit kevätpäivän tasauksessa liikkeelle viestin? What was your message to yourself or your goal? Mikä oli tuo viesti itsellesi taikka päämäärä? Did you manage to keep that alive? Pystytkö pitämään tuon päätöksen tai ajatuksen kirkkaana, elävänä? You can reflect that now tomorrow you are going to put forward at least the seed thought for that coming month, for the next full moon, that you are going to really emphasize and implement something new in your life, spiritually new. Ja voit katsoa huomista hetkeä, jolloin lähetät sitten tuon henkisesti täydellisesti jonkun uuden impulssin. Voit lähettää avainajatuksen, siemenajatuksen, jota kehkeytät tulevan kuukauden aikana ja sit ikään kuin siunaten sen todella
manifestaatioon. We can like contemplate and ponder upon the seed thought and then implement that in the second blue moon, full moon. And also you can reflect the last month. How did it go? Ja voit myös ajatella edellistä kuukautta, kuinka se meni. Keep these thoughts now because we have more than we actually have like 13 hours this Pisces energy, or 13 hours before we start the spring equinox broadcast tomorrow. So contemplate upon that really deeply and formulate for yourself something new. Nyt voimme tuon tulevan 13 tunnin ajan ikään kuin itsessämme pitää. Oh, I'm saying wrongly. It is actually 25 hours for tomorrow evening we have that broadcast. Itse asiassa se on 25 tuntia, koska me aloitamme tuon lähetyksen huomen illalla. So use that time very carefully. Erittäin voimallisesti käyttäkäämme tuo aika. So then just few ideas, because I really hope that you can be with Michael. Then you go absolutely in deep details about Aries. So I recommend that you all would be in that webinar. Toivon, että pystytte olemaan tuossa tulevassa webinaarissa, jossa menette Michaelin kanssa todella yksityiskohtiin Oinaasta. But because this is a great sign of beginning, and it has that amazing power, but we have to be careful with these energies, because in the labor of Hercules didn't manage to hold and understand the energies of Aries. Meidän täytyy sitä huolimatta olla erittäin huolellisia, sillä Oinaassa Herkules ei kyennyt menemään tätä työtä läpi. These energies are really powerful to hold. Näitä energioita on vaikea ylläpitää. It's fiery energy. Se on tulinen energia. Demands a lot. Concentration, the light in the head, vaatii todella paljon valoa päähän. It's the sign of the head, se on pään merkki. But as the ram, which is the sacrificial ram, has these two horns, division, mutta koska Oinaalla on 2 sarvea, siinä on tuo jako. So before these divisions within oneself are brought into union, it demands a lot of will. Ja niin Oinassa tarvitaankin paljon tahtoa, että tuo jakoisuus 2 saadaan harmonisesti yhteen. So the opposing sign is Libra, which can be seen that as the greatest sign of harmony. Ja vastamerkki onkin tuo vaaka, jossa harmonia saadaan täydellisesti hallintaan. But also Hercules lets his friend to die in this labor. Ja tässä työssä sitten Oinas Herkules jättää ystävänsä kuolemaan. So the Libra and the Aries are forming very peculiar relationship to friendship and the tests of it. Ja niinpä Oinaassa käydäänkin kummallista ystävyyteen liittyvää haastetta läpi. So remember your friends,
during this month as well. Joten muista omia ystäviäsi tässä kuukaudessa and learn that the idea is to do by oneself the tasks which are given to you by the soul. Ja se idea on tehdä itse ne työt, mitkä sielusi sinulle antaa. We are not allowed to give these difficult spiritual works, labors to others. We have to handle them by ourselves. Me emme voi antaa vaikeita henkisiä töitä muille, vaan meidän täytyy itse ne ylläpitää. The keywords are I come forth and from the plane of mind I rule. Avain sanat ovat minä tulen esiin ja mielen tasolta hallitsen. In this full moon and equinox time, be aware of that. Really open yourself to the point that the soul can really enter and bring forth something very powerful. Ole tietoinen tästä niin, että noilla täyden kuun ja tasauksen hetkellä voit vastaanottaa sielultasi viestin. It is also when the Gabriel, the angel, will visit. Tämä on myös hetki, jolloin Gabriel tulee käymään. Arkenkeli Gabriel, viestin tuoja. And thus we are celebrating our annual festival of Mary's Annunciation on next Sunday on the 24th. Please read the emails of these. And also we have a webinar, plurals, webinar in the evening of Sunday evening here in Europe. So please look those times from your emails. Ja sitten meillä on myös webinaari, Marian ilmestyspäivä ja sitten webinaari sunnuntaina. Katsokaa nuo ajat sitten sähköpostistanne. But now this is the real moment, the real resurrection moment tomorrow. Mutta huomenna on sitten ihan oikea ylösnousemuksen hetki. This is the planetary moment of resurrection. Ja se on planetaarinen ylösnousemuksen hetki. So let us align with these planetary energies of resurrection and how everything in you can die, the old can die. The Christ is sacrificed and Christ is resurrected. And in that sense, 3 days before the equinox are deep and heavy days because of these energies are moving through us. The 3 days in the grave. Ja sen tähden 3 päivää ennen kevätpäivän tasausta on raskaita, koska me siirrymme ikään kuin tuolla hautamaailmassa kohti ylösnousemusta. So let us imagine now the living, resurrected Christ. Ja nyt mielessämme visualisoimme ylösnouseen elävän Kristuksen.
And align with all of the sisters and brothers of the Blue Rose around the planet. Virittäydy nyt kaikkiin sisariin ja veljiin, sinisen ruusun sisariin ja veljiin ympäri planeetan. Align now with the triangle of yours. Virittäydy nyt omaan kolmioosi. The Blue Rose triangle, and maybe you have other triangles. Virittäydymme nyt sinisen ruusun kolmiomme taikka muuhun kolmioon, jossa olet osana. And visualize the Christ in the center. Visualisoi Kristus kolmion keskellä. And we are very aware how we are building together the chalice of consciousness, the chalice of Christ consciousness. Ja olemme erittäin tietoisia siitä, kuinka rakennamme Kristustietoisuuden maljaa. And imagine the blue roses upon your shoulders and upon your heart, indicating the willingness to serve. Visualisoi siniset ruusut olkapäillesi ja sydämesi päälle, joka symboloi tahtoa palvella. Planet Earth and planet Venus, they are called twin sisters. Venusta ja maaplaneettaa kutsutaan kaksossisariksi. And we are calling Venus Sri Lakshmi, ja Venusta kutsutaan Sri Lakshmiksi. Let us align now this amazing pattern which Venus is forming in the skies in relationship with the Sun and with the planet Earth. Ja nyt virittäydymme tuohon ihmeelliseen polkuun, jonka Venus luo taivaalle.
aurinkoon ja maahan nähden. It is this five-pointed star. Se on tuo viisisakarainen tähti, which is formed in 8 years. Ja se muodostuu 8 vuoden aikana. And in this image, all of those points are marked, and it is really an amazing geometrical image of the rose, five-petaled rose, or five-petaled star. Ja se on todella ihmeellinen, mistä tulee ja muodostuu tuollainen ruusu, viisiterälehtinen ruusu tai viisiterälehtinen tähti. And what does it tell to us? Mitä tuo viisinkertainen polku meille kertoo? The sacred fivefold pattern of Venus. Venuksen pyhä viisinkertainen polku. The symbol of the perfected human being. Täydellistyneen ihmisen symboli, the symbol of the master, mestarin symboli. Do you think that it has some relationship to Venus? Ajatteletko, että sillä on jotain yhteyttä Venukseen? Now visualize the five-pointed star above the group. Näin nyt viisisakarainen tähti ryhmän yläpuolella. The symbol of initiation, joka on myöskin initiaation symboli. And visualize the blue rose, indigo blue rose in the center of it. Ja näe indikon sininen ruusu sen keskellä. And which is turning into the blue disk, mikä muuntuu siniseksi kiekoksi. Behind which we find master, jonka takaa me löydämme mestarin. And through which we go tomorrow, ja jonka läpi me menemme huomenna. Pushti was the name for this Pisces month. Pushti oli nimi tälle kalojen kuukaudelle. Let us now sound our sacred name 108 times. Lausukaamme nyt omaa pyhää nimemme 108 kertaa.
And because this month we are going to have these 2 full moons, reflect also your life in that perspective about initiation. Katson nyt tätä elämää vihkimyksen suhteen, koska tässä kuussa on nämä 2 täyttä kuuta. The initiation is always a new beginning. Vihkimys on aina uuden alku. How do you see, if you think about your relationships with your co-workers, the workers of light, the new group of world servers, do you see that this group in this life has made progress? Kun ajattelet tätä elämää, kaikkia kanssatyöntekijöitäsi, valotyöntekijöitä, uutta maailmanpalveluiden ryhmää, olemmeko me menneet eteenpäin? Do you see that this group has had possibility for initiation, is going through? Or do you think that these tests are still coming? Mitenkä ajattelet, onko tämä ryhmä mennyt jo? Menossa? Vai tuleeko eteen vielä suuremmat vihkimyshaasteet? Do you think that this consciousness has now reached new dimensions? Onko tietoisuus kohonnut ja saavuttanut uusia ulottuvuuksia? Aries is one of those great signs of initiation as well. Ja myöskin Oinas on yksi näistä initiaation suurista merkeistä. Imagine this symbol of the 5-pointed star, the mystery rose, indigo rose before you. Näet tuo 5-sakarainen indikon sininen tähti, taikka mysteerinen ruusu, indikon sininen ruusu. And let it direct you, ja anna sen johtaa sinua. When we sound from the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan
on earth. And let us say together, sanokaamme nyt yhdessä. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. So, dearest friends, thank you very much for your participation. Kiitämme, rakkaat ystävät, läsnäolostanne. We keep now our minds really focused. Pidämme mielemme todella fokusoituneena. We have great days coming forth. Meillä on mahtavat päivät, jotka on tulossa. Let us be aligned, really livingly. Keeping everyone in our heart. Pitäkäämme jokaista elävästi sydämissämme. And prepare ourselves to these moments. Ja valmistaen itseämme näihin tuleviin hetkiin. Just these two today at 20 minutes we have the pre-full moon webinar. 20 minuutin sisällä alkaa täydenkuun valmistava webinaari. And tomorrow we have this co-work now with the United Group of New Group of World Servers. Meillä on yhdistynyt työ monien uuden maailman palvelijoiden ryhmien kanssa. There is the Silent Circle webinar starting at 7 p.m. GMT. Look from your emails about that. Katsokaa sähköpostistanne tästä hiljaisuuden piiristä. And then we will have 8:10 tomorrow we start the Aries equinox broadcast, and in that we have also our sacred pentagram approach. And then in 4 hours, less than 4 hours, we then have the Aries full moon broadcast as well. Eli huomenna sitten kello 20.20 aloitamme tuon kevätpäivän tasauksen lähetyksen, jonka sisällä on sitten tuo pentagrammi toinen päivä. Ja sitten vajaan 4 tunnin sisällä on taas Oinaan täydenkuun mietiskely, joka alkaa 2 yöllä Suomen aikaa, sitten torstai-aamuna. So we will welcome you into our broadcast and webinars. Have a wonderful week, and also remember Sunday when we have our
own webinar as well. So now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.